50 sulle, jos pystyt voittamaan mut missä vaan omavalintaisessa nostossa. Tuolla oli yksi tuhun näköinen kaveri. Käydä kattoo, jos se lähtis mukaan tää challenge. Sori boss. Jos on tällainen 50, jos voit mut missä vaan omavalintaisessa nostossa. Lähdetkö mukaan? Sanotaan pienestä. Vedetään penkki. Okei, vedetään penkki. 80 ensimmäinen. Mä en auttanut sitä nostaa uudestaan. Noniin coach. Mä laitan tän mikin sun suuhun. Ja sit suorit. Hyvä kuulla. 100 kiloa, näytä miten se tuhotaan. Katsotaan. Kaksi, yksi. Mun pitää oikeesti keskittyä tähän toistaa, vittu. Ok, en tiedä, se on PR, katsotaan. Ei mitään, kiitos Jouni kun sä lähtit mukaan. Tällä kertaa mä saan onneksi pitää tän mun 50.